Eli olen Jarno Jönkkäri ja 40-vuotias kaveri, kamppailulajitausta, eli 9-vuotiaana olen aloittanut painimisen ja sen jälkeen on sitten tullut monenmoisia muita lajeja mukaan ja monta on käyty läpi perinteisiä kamppailulajeja ja vapaa-ottelu, nyrkkeilyä, lukkopainia ynnä muuta kaikkea tällaista, että sellaisia on harrastanut ja kilpailu tähän asti ja poliisi on ammatiltani siellä ammatin ohessa sitten toimin voimankäytön kouluttajana ja koulutan siellä voimankäyttöä, fyysinen voimankäyttö on mun vastuualueeni meidän laitoksella ja opetan myös tuo poliisiammattikorkeakoululla sivutoimisena tuntiopettajana silloin tällöin, kun on tarvetta. Ja sitä kautta on kiinnostunut tästä asiasta ja varsinkin tehnyt havaintoja omasta itsestäni ja näistä tähän liittyvistä asioista. Ne liittyy tämmöiseen toiminnalliseen voimaan ja sen käyttämiseen. Eka kysymys onkin, että onhan sun hartioita niin kuin enemmän kuin minulla, mutta et sä nyt hirveän iso niin kuin poliisiksi ole. Että jos ajatellaan, että siellä on niitä 2-metrisiä ja 120-kiloisia tyyppejä, niin lähdetään nyt siitä, että miten sä siellä pärjää? No poliisikouluaikana oikeastaan tuli semmoinen havainto, että kun siihen mennessä, kun poliisikoulu alkoi, armeijan jälkeen pääsin sinne, niin silloin oli jo pitkä kamppailutausta, mitä mä kävin läpi jo siinä ensimmäisessäkin videossa, mitä tehtiin. Eli oli jo kamppailutausta ja painitausta ja tällaista. Mä olin tosi pieni kokonen, alle 70-kilonen hoikka ja mä pärjäsin hyvin siellä. Eli pärjäsin kyllä ja selviydyin hyvin, mihin kautta tietystikin ne taitotasot ja kyvyt ja semmoiset, kun oli tottunut tekemään sen tapaisia asioita. Mutta silti sen huomasi heti, että kyllä vaan isompien kavereiden kanssa tulee vaikeuksia, jos joku on selvästi isompi, ei tarvitse edes paljon vahvempi. Ja varsinkin, jos on edes jonkunmoista lajitaustaa takana, että on joskus jotain paininut tai tehnyt, niin vaikeuksia tulee. Eli, ja sitten varsinkin, jos on jotain lajitaustaa, vaikka painitaustaa tai tällaista, niin hyvin pärjäsin, mutta silti olin liian heikko ja liian pieni voittamaan. Eli ongelmia tulee siinä, että ei vaan niinku riitä. Toinen jyrää fysiikalla ja paikkaa sillä sen, mitä on. Ja siinä kohtaa tuli ymmärrys siitä, että oikeasti kamppailu-urheilussa on sen takia painoluokat, koska se vaikuttaa, mutta varsinkin sitten tuolla todellisessa elämässä, niin siellä ei ole painoluokkia. Mennään tähän, että nyt kun me hypätään tähän hetkeen, sä oot alle 90 kiloa selkeästi, onko se jossain 80 pinnassa tällä hetkellä? No vähän alle 90 nyt. Joo. Ja pituutta ei ole vieläkään sitä 2 metriä tullut, ei ole, se on edelleen alle mitä 180. Joo. Niin eli tällä hetkellä sä edelleen sitten treenaat ja väännät niiden 2-metristen ja sua 20 jopa 30 kiloa isompien kanssa, niin kerropa vähän siitä. Miten, et sä oot tuonut voimatasoja ylös, mutta edelleen ne on selkeästi isompia, mutta... Mutta tällä hetkellä jo voimatasot on semmoisella tasolla, että se ei muodosta ongelmaa. Eli nyt jo on saanut fysiikan semmoiseen kuntoon, että sen kanssa kyllä pärjää, vaikka olisi koko eroakin, että se ei enää muodosta minkäänmoista merkitystä. Ja vaikka olisi lajitaustaakin tai tämmöistä, niin silti pärjää, kun voimatasot on riittävät, fysiikka on riittävä, varsinkin se, että pystyy ulosmittaamaan se. Mm. Se auttaa siihen, että pärjää, se on ihan sama, minkämoisia harjoituksia tai mitä vaan on, niin tällainen niin kuin pienikokoisempanakin pärjää ihan hyvin jo siellä porukassa. Mm.